Tervetuloa mukaan myötätuulessa karavan seikkailu jatkuu Vihantasalmen sillankupeesta Hirvensalmelle ja Etuniemeen. Hirvensalmen slogan on elämää ja enemmän. Kunta sijaitsee eteläisessä Järvi-Suomessa Puulaveden äärellä. Matkaa Helsingistä on 200 ja Jyväskylästä noin 100. Mikkeli on 35 kilometrin päässä, josta löytyy lähin lentokenttä ja rautatieasema. Hirvensalmella on asukkaita noin 2100, mutta suosittuna kesäviettopaikkana asukkaiden määrä moninkertaistuu kesän ajaksi. Suosittu karavan alue Etuniemi sijaitsee Hirvensalmella kirkasvetisen liekuneen rannalla. Kuvailisin paikkaa todella kauniiksi ja lapsiystävälliseksi. Kirkasvetisen järven rannalla on mainio uimaranta. Täällä on ollut aina myös rauhallista ja isännät hyvin ystävällisiä. Tervetuloa Etuniemeen. Etuniemessä viihtyvät niin aikuiset kuin lapsetkin, koiriakaan unohtamatta. Yhdistys on ollut yli 30 vuotta alueella. Täältä löytyy 130 sähköistettyä matkailuajoneuvopaikkaa ja alue on avoinna ympäri vuoden. Tässä etenemme kohti alueen päärakennusta, josta löytyy sauna, keittiö, pyykinpesu ja kuivaus, WC:t ja suihkut sekä tupa, jossa on muun muassa TV ja biljardi. Alueelta löytyy lapsille suunnattu leikkipaikka, jossa on muun muassa pomppulinna, keinuja ja liukumäki sekä tietenkin polkuautoja. Lisäksi isänniltä voi pyytää muita pihapelejä lainaksi.
Nykyhengen mukaisesti Etuniemessä on mahdollisuus ladata myös sähköautoa. Koirille on myös oma uimaranta ja vuonna 2017 Etuniemi on valittu vuoden koiraystävällisimmäksi alueeksi. Hirvensalmen kylä sijaitsee kävelymatkan päässä Karavan alueelta. Lähistöltä löytyy myös Kissakosken kanavatehdas ja voimalamiljöö. Entisen paperitehtaan tiloissa toimii nykyisin ravintola. Alue on kyllä käymisen arvoinen. Satuitko muuten tietämään, että Hirvensalmelta on lähtöisin 8-kertainen ministeri, Ahti Karjalainen, jonka syntymästä tulee kuluneeksi 100 vuotta. Karjalainen ponnisti Suomen poliittiseen elämään suhteellisen vaatimattomista oloista. Hirvensalmen suurmies oli ministeriuran jälkeen Suomen Pankin johdossa, mutta joutui luopumaan urasta liiallisen alkoholin käytön vuoksi. Valtavan suosion saanut Vain elämää -viihdeohjelma on kuvattu Hirvensalmella. Ohjelmassa suomalaiset artistit asuvat 8 päivän ajan Hirvensalmen satulinnassa, jossa on kuvattu jo 12 vuotta. 2 jaksoista on kuvattu Espanjassa. Ahti Karjalaisen viisaisiin sanoihin on helppo yhtyä. Ahti sanoi, olen matkustanut idässä ja lännessä, kaukana etelässäkin, mutta missään en ole nähnyt yhtä hienoa maata kuin Suomi on. Kesäretken viimeisestä kohteesta voisi kanavan nimeä mukaillen sanoa seuraavasti. Olkoon myötätuuli takanasi, aurinko edessäsi ja rakas rinnallasi.